So you're up in the balcony. Siellä parvekkeella, On the right hand oikealla side, puolella, you have digestive problems. sulla on ruoansuotusongelmia. Come. Thank you, Lord. Kiitos Herra. You're upstairs, huh? Tulit se yläkerrasta. Jesus loves you. Jeesus rakastaa Kiitos. sinua. Thank you. Amen. What's the problem? Mikä se ongelma on? Mulla on suolistotulehdus ja I have verta inflammation in my tullut digestive monta system. kuukautta. Many months already. How does it affect you? Miten se vaikuttaa sinuun? No pitää käydä usein I vessassa. must go to the toilet all the time. Ja urine problems also. Difficulty urinating. But you have pain too, do you? Onko sulla myös kipua? Times. Joskus. Who's going to heal you? Kuka parantaa sinut? Jeesus. Amen. Put your hand on your chest. Laita sun käsi siihen rinnan On päälle. your chest. Rinnan päälle. Power of God go through you. Jumalan voima menee nyt sun läpi. The sickness is coming out of her. Ja se tulee pois Sickness is susta se coming out of her. sairaus. In Sairaus the lähtee pois mighty... sinusta. There it goes. There it goes. Siellä se lähtee pois. You're okay, sister? Sä oot Thanks. terve, sisar. Someone say hallelujah. Sanokaa joku halleluja. What happened? Mitä tapahtui? En mä tiedä. I don't En mä know. tuntenut mitään. I didn't feel anything. Jotain niinku, Something. en osaa I sanoa. can't say. I believe you're okay. Mä uskon, että sä Joo, oot terve. hallelujaakin. Hallelujah. Thank you, Amen. Amen. My stomach was bleeding outside. I don't know suolistovuosi 4 kuukautta. Yeah. Yes. So what do you mean your stomach was bleeding outside? What does she mean? Intestines, there was Your bleeding intestines. intestines were bleeding inside. Ja niinku se tuli ulos niinku vessassa. And it came out when I went to the toilet. So I could notice that. So your intestines were bleeding and would come out when you go to the toilet. Yes. And many medicines they gave me many times and Sano suomeksi vaan. no niin, että niinku 3 eri lääkettä 3 annettiin. different medicines. Ja So how much blood were you losing? Kuinka paljon verta sä en mä menetit? tiedä, 4 kuukautta on vuotanut. It was just 4 months non-stop. I don't know. Niinku, hemoglobiini on varmaan aika alhaalla, sitä ei ole vielä mitattu nyt. I haven't had tested it yet, but it was very low, my hemoglobin levels. Että oli huimausta ja And I felt dizzy. huono olo, heikko olo oli. Nausea. Felt really bad. So when you went to the toilet, was a drop or a flow of blood? Flow, niinku ihan flow. Virtas ihan suora, joo. Joo, and niinku it was like kuraa. It was like just mud coming out of me. It was so heavy, bleeding. And 4 months non-stop. Yes. Someone say praise the Lord. Sanotaan ylistys Herralle. So what happened in the meeting? Were you prayed for? Mitä tapahtui? Rukoiltiinko täällä sun puolesta? Joo, Yes. rukoilit mun puolesta. prayed for me. En tuntenut mitään. I didn't feel anything. Ja semmoinen niinku, ja sitten mä menin tuonne paikalle. And then I went to my seat Ja sitten mä tunsin, että mun vatsassa liikkuu and I tai felt something tapahtuu moved jotain. in my stomach. Ja sitten lähdettiin kotiin aika aikaisin. And then we went home. Ja tuli vielä illalla sitä, mitä ennenkin, And there was mutta, a little bit bleeding in the night still, last night, mutta vähemmän. but less than before. Ja sitten aamulla And then in the morning, oli niinku puhdas. it was just clean, nothing. Hallelujah. Oh, halleluja. Kiitos Jeesus. Thank you, Jesus. So how do you feel in yourself about this? Miltä susta tuntuu nyt? No on ihmeellistä, että niinku yhtäkkiä vaan, It's miraculous that all of a sudden that enkä kind mä of change. tuntenut mitään, mä monesti tunne mitään. And niinku usually I don't feel ihmeellistä. anything when I'm prayed for, Et so se I on didn't niinku, feel anything. niin, että monet ei tunne, että se on niinku valtava Jumalan ihme. It's just että- a miracle of God. Joo, ja silti tapahtuu. And still, even though I don't feel anything, it happened. What's your advice to someone they're bleeding internally? Mitä sä neuvoisit jollekulle, jolla on sitä verenvuotoa? No, rukoile Jeesusta, Pray to Jesus. käytä kaikki avut. Mäkin olen käynyt lääkärissä, mutta Jeesus on paras ylilääkäri ja Use all the help you parantaja. can get, but Jesus Ja- is the best doctor. Ja jälkihoitona on, että mä kiitän Jeesusta. And Että then mä, afterwards, praise Jesus että for mä the healing. vesitä sitä, mitä Jeesus on tehnyt. Että mä rupeen epäilemään ja puhun. Ja sitten jos ystävät sanoo, no ootko käynyt tähystyksessä ja
no ootko nyt varma? So don't doubt about your healing. And if your friends come to question you and say, have you gone to the doctor and have you checked it up? So just don't doubt. Et kiitä vaan, Just thank the Lord. äläkä usko niin kuin epäilystä. And don't believe all these doubts. Amen. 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 Kiitos Jeesus. Congratulations, you had an encounter with Jesus Christ. Onneksi olkoon. Jesus Christ Jeesus Kristus healed you. on parantanut sinut. Amen. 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 Bless you. Praise the Lord.